Särre, a.k.a. Eera Jordani, a.k.a. etunimi 20, sukunimi 10, a.k.a. palloilleen niin lujaa, a.k.a. nyt se näet, nyt se et, a.k.a. liian nopea kanjoni, a.k.a. Aika paljon. Oma. Vettä. Ilmiömäisestä kyvystä vastata kysymyksiin. Heitän haarukan seinää tai poljen lattiaa tai lyön nyrkin seinää tai huudan tosi lujaa ja lyön päätä tuo pöytää ja sitten heittelen kaikki tuoleja ulos ikkunasta ja puhelinluetteloita ja sitten revin kaikki kirjoja, kaikki sivu irti ja kameroista ruuvaa kaikki linssit irti, omat kellot, kaikki puran, kaikki mutterit ja kaikki poltan, ne alan hitsaa niitä tälleen ja pudotan ne kaikki tulivuoreen. Rakkaat! Oi Särre, sä palloilet niin luja. Särre, missä on kaikki Hesan naiset? Mikäköhän se oli? Henkieläimesi. Härkä. Metro. Joku Sokos tai joku kauppakeskus. Haisee tosi paha. En ole. Varmaan joku hirmu teho, en mä tiedä. Joo. Cool man. Hyvä juttu. Mä suutuin siitä, kun toi mun poika ei syönyt ruokaa. Siitä, että mistä mä suutuin viimeksi. No ei, mä puhuin totta oikeesti. Mä suutelin mun vaimoa. Varmaan tänään. Mä haluun sanoa, että mä oksensin viimeksi, kun mä urheilin niin kovaa, että mä juoksin jotain vuorta ylös ja mä olin just niinku tuonut jotkut semmoset kyyhkysen munat takas tänne, millä me saadaan joku energiateollisuus pelastettua. Ja sit mä olin just päässyt takas kotiin ja pelastanut kaikki ihmisiä siellä ja sit mä menin siihen pöytään. Oksensin sen niinku mun kärsimyksen. Elämä on kivaa.